Joo, morjesta vaan. Tervetuloa tänne VHS Finlandin tänne ulkoilmaekskursioon. Että tänään aloitettu tehdä vähän erilaista asiaa, että tultiin tänne vähän niinku ulos kauniiseen Koskeenrantaan kuvaamaan tämä unboxing video, kuvaa tätä pakettia. Kato, niin siinä on tämmönen paketti saapunut postissa. Ja, niin eihän se, että VHS-miehen aina tarvitse sisällä olla vai miten. Joten niin nyt aletaan avaamaan. Mitähän sieltä löytyy? Jee. Oi. Jaa, siinä tulee heti kuvaaja pakene. Sehän vähän kuvastaa tätä niinku tätä meidän nykyistä hetkeä, että niinku meidän pitää kuvata ja paeta sitten heti paikalta, kun kaikki maailman juopot saapuu tänne. Mutta niinku kyseessähän on Ruggero Deodaton elokuva Cut and Run. Ja tää on leikattu kasinovideo versio. Mutta löytyy kyllä tää United filmin VHS, mutta niinku kyllähän tääkin nyt piti hommata. Siis onhan tässä tietysti tosi hieno kansi, vai mitä? Joo. Ja seuraavaksi, no niin, kato. Toinen italialainen maestro, Lucio Fulci, ja siinä on Viiltäjät, The New York Ripper, ai saatanan perkele. Tää on kovaa kamaa, mutta niinku ihan vitusti pätkitty. Niinku siis vittu niin pätkitty, kuin vaan ikinä voi olla. Että niinku, mutta niinku siis, onhan tää nyt Viiltäjä, niin kyllähän se pitää pätkittynäkin katsoa sitten, ja ehkä niinku tulevaisuudessa sitten niin joskus tulee tämmönen leikkausvideo tästä, koska niinku tää on yksi merkittävä tapaus. Joo. Sitten, mitäs lisää? Joo, ei vielä. Otetaan se viimeiseksi. Ups! Patrick! Tämähän on kovaa kamaa. Goblinin musiikit, kyllä. Hieno kans. Niin on kyllä. Kato nyt tota. Siisti kasetti. Löytyy kyllä DVD, mutta ei se mitään. DVD on ihan surkee VHS fucking rules. Ja hei, tsekkaa tää. Charles Bronson. Oi, verenpunainen aurinko. No mustache, no Bronson, joo. Verenpunainen aurinko, niin tämähän on se semmonen uniikki sekoitus sitä, että länkkäriä ja sitten niin samurai-elokuvaa. Tää on aika hyvä kyllä, että ja Video Express, niin nehän on tuonut kyllä kovaa kamaa maahan, että en sen kummemmin tiedä tämän kasetin statuksesta eikä mitään, mutta niinku kyllä, verenpunainen aurinko. Ja sitten on Jack Nicholson, tulikuumat pakoputket, suosittu varsinkin gay-piireissä. Joo, prätkäleffa. Mulla oli viimeisessäkin boksauksessa oli prätkäleffa, mutta siinä ei ollut Jack Nicholson, mutta olikos Roger Cormanilla jotain tän kanssa tekemistä, en muista. Mutta siinä on Original Hell's Angels on tässä elokuvassa, jumalauta. Se on kyllä niin kovaa kamaa. Mutta viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempää. Oi. Jim Brown, Fred Williamson ja Jim Kelly. Blaxploitaatio klassikossa. Hävitys. Three the Hard Way. Ai. Siis tää on niinku this is the fucking shit. Jos katsot yhden Blaxploitaatio elokuvan, mikä ei ole niinku yksi näistä kuuluisimmista, niin katso, että se on Hävitys. Joo, karateystävät, kahden karateystävän kanssa. He muodostavat hengenvaarallisen kolmikon. Kyllä. Jim Brown, Jim Kelly, Fred Williams. Ota vielä se kuvaan. Noni, ei mitään. Tämmöset tällä kertaa. Jatketaan tästä eteenpäin. See you around.